Kunnanjohtaja, odottakaa hetkinen ennen kuin menette, että täällä olisi juuri tämmöistä grillattua, ja tämähän oli nytten grillipekonia kyllä, ja jos kunnanjohtaja ottaisi pienet maistiaiset, olkaa hyvä. Toki. On mureita, on liha. Onko näitä oman kylän porsaita tähän tapettu? On hyvä maku. Ja... Silavaa löytyy, ettei ihan mitään ruipeloa possua. Ei, meikäläinen ei ihan ruipeloa, mutta tää lihavia naisia kylällä on, joo. No niin, maistetaanpas itsekin tästä. Ai, luoja. Kyllä on hyvää. Niin, itse porsaiden lahtaaja Niin, Kilpeläinen tuli nyt. Kilpeläinen, jos sanon hänen paitsi tunnetaan taitavana muusikkona, hän on myös teurastaja. Hän on näitä sikoja tappanut meidän tilalla, meidän talossa ja kylässä niin paljonkin. Että. Kilpeläinen on tässä teidän vieressäni, jos ette sattunut huomaamaan. Tilallinen. No, nämä ovat ilmeisesti teidän tilan porsaista. Kyllä on tänään, kun teurastettiin porsas ja pistettiin pekonisiivuiksi ja äsken grillattiin tässä. Herkullisen makuisia. On kyllä jo, että kyllä niinku Kilpeläisen possut on aina maukkaamakuisia. Millä tavalla te saatte teidän tilan porsaasta niin pulleita ja silavan riittoisia ja meheviä? Olutta. Hehe, jää vitsin heitin. Kyllähän ne on kaikennäköisiä jätöksiä, mitä vaan löytyy, niin syötään possuilla, että saadaan se maukkaus. Eikö niin hauskasti totesi tuo Kilpeläinen, että oikein naurattaa jätöksiä, mutta kyllä ne niille oluttakin juottaa, kertoo kylillä. Muijat kylillä puhuu kaupassa, että Kilpeläisen tilalla juottavat oluttakin possuille. Ei pelkästään talon isäntä maistelee, että menee kyllä porsaillekin näitä janojuomia. Kyllä, Jano juomaa itse kullekin, että porsasti, olut possua. Niin, hattulajätökset kyllä. Kyllä, ja kun tässä tätä kun ihminen syö antibiootin, niin saamme hän myös sikaan laitettua saman lääkkeen, eli me hoidetaan tää lääkitys, meillä on paljon myös mielenterveyspotilaita tässä kylillä, niin Meillä on itse asiassa täällä tällä hetkellä yksi mielenterveyspotilas, avohoito Nina, ja täällä on hänen valvojansa. Ja Ninalla on ollut mielikuvituskaveri tässä pitkin päivää liikenteessä, ja haastatellaanpas hieman Ninan mielikuvituskaveria. Kuka te oikein olette, mistä tulette, mitä teette, minne menette? Herra jestas, nyt kyllä mennään eteenpäin. Ja täällä on... Te Ninan hoitajana olette jo kauan aikaa olleet Ninan tämmöinen lähi ja turva, että miten teette kuitenkin ansioitunutta ja arvostettua, niin kuin, tai ehkä ei niin yleisesti ottaen tarpeeksi arvostettua, mutta hienoa työtä. Juu, mutta en ota sen enempää kantaa, koska kunnassahan on päin vittua järjestetty tämä koko asia. Minkäännäköistä vapaa-aikaa ja ilmaiseksi pitäisi töitä tehdä. Ja... Se on kyllä hieman ikävää, mutta kysytäänpäs Ninalta nytten, että tunnetteko te itsenne, onko teillä turvallinen olla? Ai tässä seurassa. Kyllä tää taitaa olla aika vaikea tapaus. Juu. Kyllä. Tätä on tässä nyt useamman vuoden yritetty saada takaisin raiteilleen, mutta se ei Aina kun tuntuu, että nyt onnistutaan, niin se punainen lanka katoaa Ninan käsistä aivan käsittämättömällä tavalla. Olemme ottaneet käyttöömme nämä uudenlaiset lääkkeet, mitä suppomuodossa annetaan. Mutta se ei ole oikeastaan aiheuttanut mitään muuta kuin ärtymystä potilaassa. Kunnanjohtaja tuossa äsken juuri mainitsi, että Hattulan tiloilla laitetaan possuihin antibioottia ja heitä ruokitaan ja porsait siis oluella ja jäteruoalla. Mutta kysymys sanoisin... Minä kerron, jäipä sanomatta, että
että ei pelkästään niin kuin antibioontilla, että on tämä diapami, että nämä on tämmöisiä ihan terveitä sekakäyttäjiä nämä meidän porsaat. No. Mutta puhe oli, että sikoa syömällä nämä antibiootit ja mielenterveyslääkkeet siirtyvät näihin potilaisiin. Tottahan Juusassa tämä iso penni siinä. No niin. Eiköhän se ollut taas nitroja täällä avopotilaalle. Kuka on antanut avopotilaalle nitroja? Häh? Täällä se on pilleripurki. Miten tämä voi olla mahdollista, että avopotilas tarjoilee täällä pieniä valkoisia nappeja? Te olette kuitenkin olleet tää hänen hoitajansa ja valvojansa täällä näin. No, mutta nämähän ovat vain pelkkiä lumelääkkeitä. Potilas tuntee itsensä paremmaksi ja olo tuntuu paremmalta, kun kuvittelee vaan saavansa lääkettä. Eli siis lääkerasiassa on minttupastilleja ja täällä on psykologinen vaikutus. Kyllä. Olemme koittamassa tämmöistä uutta, eli suun kautta annamme lumelääkkeen ja sitten tosiaankin Suippo perseeseen. nämä supot sitten ovat se varsinainen taudin parantava. Minä olen hieman katsonutkin, kun tuo Nina linkuttaa vasempaa kannikkaa siihen malliin. Että, Seuraavan sukupolven supothan eivät sitten enää oikeata kannikkaa täällä nyt. Ihan täyttä varmuutta ei ole, kumpi teidän kannikoista ne puutuu. Oli se sitten vasen vai oikea, mutta täällä on Ninan mielikuvitus kakkospersoonalla näköjään, sillä viuhoo hyvinkin kiivaaseen tahtiin. Että annetaan tähän loppupuheenvuoro vielä kummitukselle. Ainin hattu päässäkin vielä taitaa olla. Juu. Hyvin harvasanainen tämä teidän toinen persoonanne, että ei siinä mitään. Jatketaan taas tuossa tuonempana, että minä nautin nyt. Jaha, no kunnanjohtaja. Mitä? Oliko kunnanjohtajalla vielä tähän loppuun jotain? Niin ei ollut oikeastaan lisättävää, että kaikki tuli jo sanottua äskeisessä kommentissa. Että ei ollut lisättävää, mutta en halua, että sekoitetaan asioita. Kiitoksia ja palaamme asiaan tuonempana.